Se on krampit. Ja avataan se oikea puoli koko sun kehosta. Tosta noin vaan. Avataan ja veri siis vaikuttaa juu, juu. Kehoon se selkeyden este. Ja vahvemmaksi veri kiertämään. Ja vielä katsotaan tämä oikea puoli. Joo. Violetti ja kirkas energia. Mites petrolin sininen? Sitä en näe täällä vielä. Enkö halua millään lailla dissaa näitä Astral TVn ihmisiä tai tyyppejä, ketä tänne soittaa, mutta tää on vaan mulle tällaista niinku ihanaa aamu katsottavaa. Tästä tulee jotenkin hyvälle tuulelle. Oikeasti niinku kiinnostaa nämä jutut ja tämmönen niinku selvän näkeminen, mutta tämä menee hitusen välillä vähän yli. Hilseen nää näitten jutut. Ja sitten tää tämmönen niinku kaukoparantaminen on mulle niinku aivan niinku wow. Hei jes, tää on yks mun lemppari, tää Hannu Hyttinen. Hän tekee tänään kiitollisuuden meditaation 8 jälkeen.